No hyvää huomenta. Nyt katsotaan verrataan kahta verensokerimittaria. Uutta akkusekki instanttia ja tätä vanhaa hyväksi todettua Contour XT:tä. Ensimmäinen havainto tästä on nyt sitten se, että Contouriin kuuluu isommat luiskat ja on näin pieni tämä toinen. Millais tänne näin nyt menee tämmöiset sormet ottamaan täältä huolellisesti tämmöisen liuska? Aika heikkoa, heti tuli 2 liuskaa. Toinen on nyt varmaan pilalla. Sitten se täytyisi äkkiä, tässä ohjeessa sanottiin äkkiä korkki kiinni. Millaispäin tämäkin nyt laitetaan? Tää kauhea pieni tämä liuska. Täältä taas. Tänne sormi mahtuu hyvin tänne Contour Nexti liuska jutskaan. Eikä ole mikään ongelma pistää se tänne. Nyt koitetaan sitten ottaa semmoista paikkaa verikoe, että saadaan molemmilla mittareilla otettua. Otetaan ensin toho sitten. Samasta reiästä saadaan vielä tähän. Mulla on varmaan korkealla sokeri, kun mä olen yöllä joutunut nykyään pitämään, kun yksin on, niin vähän korkeammalla. Kyllä nyt aika hyvin näyttää tällä kertaa. Toinen näyttää 10 ja 7 ja toinen 10 ja 8. Mut jos tämä heitto tulee olemaan isompi, niin sitten menee. Mutta huonompi on käyttää, että kyllä tämä akkasekki on kyllä niin ihan lelu tähän toiseen verrattuna. Ei saa liuskasta kiinni kunnolla, kun se laittaa sinne ja sormet tahrii kaikkia näin päin pois. Mutta tähän täytyy nyt sitten opetella, jos ei ala käymään tuolla diabeteskaupassa. Siinä on muuta aamupala leiväkin valmiina. Ei mitään, koitetaan jatkaa näillä nyt hommeleita. Hyvää päivän jatkoa.